Kaijakani kyyhetti yksinään mökkinsä nurkassa pimeässä. Ulkoa kuului iloisia lasten ääniä ja leikinpauketta. Oli viikonloppu ja lapsille vapaata koulusta. He rakensivat majaa puutarhan isoon kuuseen. Vasaran pauke sai Kaijan karvat nousemaan ja viiksikarvat värisemään kauhusta. Se ei kestänyt meteliä. Ulkomaailma tuntui muutenkin pelottavalta. Kaijan kanikaverit kisailivat keskenään aitauksessa. Ne rakastivat syksyn värejä, jotka loistivat kuulana syysauringossa. Ei ollut liian kuuma eikä kylmä, ja maasta vastaan nostetut porkkanat maistuivat taivaallisen makeelta. Kaijalle ei ruoka maistunut. Sitä vaivasi kavereiden pilkkaaminen. Kaijalla oli pupu pöksyissä, ne sanoivat. Ilta hämärtyi ja lapset menivät emänän ja isännän kanssa saunaan. Kaija katseli mökkinsä oviaukosta, kuinka savu tuprutteli taivaalle saunan piipusta. Kuinka hyvältä savu tuoksuikaan. Kanikaverit olivat pomppineet itsensä uuvuksiin ja lepäsivät hiljaa tuhisten kuivilla heinillä omissa koloissaan. Oli ihanan rauhallista ja Kaija pomppasi varovasti aitaukseen. Sen korvat töröttivät tarkkaavaisesti pystyssä ja suu kävi kuin vanhalla hampaattomalla mummulla. Uskaltaisinkohan pienelle hyppylenkille, se ajatteli. Kaija etsi aitauksessa olevan salaisen aukon ja pomppi pihaan. Lenkki talon ympäri tekisi poikaa. 1 pomppu eteenpäin, pysähdys ja korvat hörölle. 2 pomppua eteenpäin, pysähdys ja korvat hörölle. 3 pomppua eteenpäin ja pysähdys ja korvat hörölle. Pomppiminen oli niin hauskaa, että Kaija unohti vähäksi aikaa pelkonsa. Kunnes talon nurkalle päästyään sitä kohtasi kamala näky. Pimeässä talon takana oli kymmenittäin valkeita kummituksia. Ne liikkuivat aavemaisesti Kaijaa kohti ja ujelsivat vienosti kulkiessaan. Kaija oli jäykkänä kauhusta. Aika kului tuskallisen hitaasti. Puiden oksat raavivat talon seinän ja aaveet lähestyivät Kaijaa askel askeleelta. Kaija ei uskaltanut pomppia eteen eikä taakse. Sen käpälät olivat aivan kuin liimaantuneet maahan. Jos selviän tästä hengissä, en koskaan enää pelkää mitään, se vannoi. Samassa se kuuli saunan oven paukahduksen ja askelten ääniä pihalta. Talon emäntä huikkasi pihasta sisään kiiruhtavalle perheelleen. Tulen paistamaan teille kohta lättyjä, haen vain pyykit kuivamasta ensin. Seuraavana aamuna Kaija nakersi porkkana aitauksessa. Se oli valmis nauttimaan kaunista päivästä yhdessä kanikavereidensa kanssa. Onneksi kukaan muu ei tiennyt, että se oli illalla luullut kuivumassa olevia lakanoita haamuiksi. Lasten vasaran pauke kuusesta kantautui kauas autioille pelloille.